Kuvaako se? Joo. Kiva, kun se kuuluu. No niin, iltaa vaan meidänkin puolestaan rakkaat lyseolaiset, rakkaat abit. Niin kuin edellä on nähty, niin abiturientit on hienosti toteuttanut meidän koulun toiminta-ajatusta. Ja niinpä ajateltiin, että tässä M.A. Nummisen henkeen niin lauletaan tämä toiminta-ajatus. Tämmöiset lievät laadulliset puutteet, joita tämä teos ehkä sisältää, niin korvautunevat sillä, että kyseessä on maailman ensi-ilta. Ja olemme säveltäneet tämän teoksen alkuosan humpan ja aarian ja virren resitatiiviin ja sitten siirrymme suomalaiseen räppiin ja heviin lopuksi. Olkaa aika skarppina. Tämä teos sisältää 2 kitarasooloa ja sanojakin on parin virkkeen verran, mutta siis meidän koulun toiminta-ajatus laulettuna. Olkaa hyvät. Joensuun Lyseon lukio on kannustavaa ja kansainvälinen kasvun paikka. Koulumme tarjoaa lyseolaisille henkevän oppimisympäristön, laadukkaat oppimismahdollisuudet ja vahvan peruskoon, jatko-opintoihin. Petri Sehikoinen. Ja kitarassa mies viikon alkulähtötä Nebraskasta, Adam Lurch. Ja sitten tässä sujuvasti meidän koko opettajakunta on valmistellut teille laulun ja laulun sanojen muodossa elämänohjeita tulevalle taipaleelle.